Morjes. Nyt ollaan jo syyskuun puolella. Hannu on laittanut muikkuverkot tonne vesille ja lähdetään niitä nyt kokemaan. Toivotaan, ettei saada vettä niskaan, kun lähdetään tonne järvelle, kun on ollut vähän sateiset kelit. Näin syyskuussa yleisesti tulee aloitettua tämä muikustaminen. Nämä nyt on tässä hetken aikaa ollut nämä verkot ja kyllä tästä jo tavaraakin on saatu. Eihän se vielä parhaimmillaan ole toki tuo muikku homma, että ensi kuussa se vasta niin kuin oikein kunnolla alkaa parveentua ja liikkuu ja sitten se tulee jo marraskuulla matalaankin. Mutta kyllä nyt jo ihan hyvin muikkuja saa, kun on oikea paikka. Noin, täältä tulee kato eka verkko ja nyt me ruvetaan tätä vaan vetään tästä sitten sylistä. Joo, sen takia mä en tähän laittanut 15 millisiä kuin yhden ainoan verkon, koska sitten niitä tulee liikaa. Että mä näen vaan niin kuin täällä vähän semmoisen, että jos tulee isompata, niin näihin tarttuu vähempi. Jos mä laittaisin tähän 2 15 millistä verkkoa, niin niitä olisi mulle niin kuin liikaa kerralla laittaa ja käsitellä. Että siinä mielessä niin mä vähän niin kuin hannaan tätä pyyntiä. Tämähän koko ajan lisääntyy, tämähän ei niin kuin vähene. Tässä on muuten nyt se 15 millinen verkko. Tässä pitäisi ruveta olemaan nyt sitten kaala. Kaippa se sit on. Menee. Tässä pitäisi ruveta olemaan sitten kalaa tässä 15. Pääset säkin ottaa nyt. Jaha. Poistus. Täällä on joku. Katso. Joo. Mutta niin kuin huomaat, niin tässä on niin kuin semmoinen pieni kokoero. Joo. Mikä oli 16. Joo. Tää on niinku just jonkun karvan pienempää. Katos. Siinäkin on 5 yhdessä kasassa. Eihän me saatu nyttekään yhtä ainutta. Ei ole yhtä ainutta tullut. Särkeä eikä ahventa eikä ollut kuorettakaan. Ja tää on ihan vaan tätä muikkua. Tämä on muikku. Niin, elikkä Tämä on muikku. silloinhan me ollaan niin sanotusti asia ytimessä. Näet, kato kun tää muuttuu tää virtauksen suunta, niin tää vaan paranee. Kun nää oli tähän asti, kato kun toi oli tuolla kaakkopuolella tää tuuli, niin nää oli luokilla tuonne selälle päin. Joo. Nyt ne on luokilla selältä poispäin. Joo. Niin kato nämä muikut, mitkä on tuossa syvässä montussa ja tuolla reunalla, niin ne tulee tänne. Joo. Se on hyvä. Niin. Mutta keli on muuten aika makea, kun ei paljon tuule. Joo, ja eikä se nyt se vähän muutaman tipan ripsautti, mutta ei se nyt. Täällähän on kuule muikkuja, niin on ihan uskomaton. Joo, meillä on kohta tuo pussi tänne. Katossa. Luulin kerran olevani väärässä, mutta erehdyin. Aha. Onko kuullut semmoista juttua? Ei. Niin. Se on ihan hauska juttu. Oliko se meidän siinä? No me on nyt katottu Lähdetään paistelemaan niitä tuohon saareen. Muikkuverkot. Joo. No katsotaan sitten muita verkkoja sitten, kun ollaan käyty ensin syömässä. Tuliko meille voita mukaan? Tuli. Voita pitää olla silloin, kun muikkuja paistellaan. Pitää. Nyt on sillä lailla, että me voidaan pistää tämä täältä. Kiinni. No pää lähti melkein Pää lähti mukaan. irti. Se täytyy Lähtenyt ottaa. kuin pää melkein irti. Tää on nyt ihan vikapuolella. Ja kato.
Eikö ole ihan hyvä saalis? Olihan se. Tää painaa hyvänä. Melkein, onko tässä 5 kiloa? Oh. 5 kiloa muita. No siinä on aika tasan 5 kiloa. Niin. Joo. Niin eipä ollut huonosti. Ei ollut huono reissu. Niin. Ja valtaosa oli siinä 15 millissä. Joo. Mutta varmaan siinä oli 3,5 kiloa varmaan siinä. Joo. Uskoisin niin. Yes. Vaikka ei punnittu, mutta noin arviolta. Sitten ehkä se 1,5 oli noissa muissa. Joo. Ei ainakaan enempää ole. Mutta ei siinä mitään. Me pannaan tämä nyt tänne jäihin tämä pussi. Kato, meillä on täällä jäitä. Joo. Ja Ja sitten meillä on täällä vielä, kato, nämä keelilevyt, nämä on jäässä. Joo. Syy kalat kyllä. No, tää on niin uskomattoman hyvä peli, että sitä ei niinku vois, ei parempata niinku voi olla. Joo. Kun ei tämmöisessä pienessä kalastuksessa, mitä mekin tehdään, niin eihän tässä nyt mitään sammioita ole, missä on jääveitä. Semmosia niin tarvita. Niin tää on aivan upea. Ja säilyy vaikka millä helteellä, niin kyllä pysyy kylmä. Siinäkö on niinkö? Niin, joo. Katopas, kun meillä on nyt vähän tämmönen modernimpi nuotio tällä kertaa. No joo. Kaasuvehen näköinen. Joo, tää on tämmönen kaasuliesi, tämmönen mini-kaasuliesi. Joo. Tällä me nyt se tehdään tällä kertaa, niin ei tarvitse meidän ruveta sytimään noita tulia. No niin. Sehän on ihan hieno. Paljonko me näitä syöjä? Kumpikin syö pannullisen. Ainakin. No varmaan jo. Eli no, montako näitä mahtuu pannulle? Kyllä niitä siellä varmaan 12 mahtuu. 2, 4, 6, siellä on 7. Joo. Toi on niin iso, että mä otan vähän pienen. 8, 9, Mitä sä sanoit, että molemmat syö? 10. Häh? No pannullisen. Niin paljonko pannullisen menee? No mä lasken, jos 12 menisi. Täällähän. Ootas, mä meinaan kaatua täällä kivillä. Niin. No niin. Niin. Ei täällä tarvii mitään muuta kuin tosta myö huhtostaan. Älä nyt päästä meidän visuja takas kuule. Meinaatko sä, että ne ui vielä? No kyllä se. Aalto äkkiä kuule pyyhkäsee ne sinne. No ei Virta vie. Mä kerään ne, kato täältä näin, tulee niin puhtaita hyviä muikkuja, että Joo. ei paremmasta väliä. Tässä on tämmönen kivinen pohja vielä, tässä ei oo mutaa, tässä ei oo hiekkaa. Äkkiä ne muuten leviää. Kyllä ne muuten leviää. Onneksi ne on tämmöisiä vaaleita, niin näkee sen. Joo, kyllä ne kaikki on tää. Joo. Ei mitään muuta kuin sitten tehdään leivitykset ja Voita pannulle ja muikkua perään. niin, pääset paistaa. Joo. Niin, sä oot meidän kokki. Minä on kokki. Sä oot kokki. No minä kokkaan. Tässä on nyt valmis, kato, jauhoseos. Mä tein tän kotona, tarvitse täällä ruveta niitä tekemään. Niin tässä on nyt se ruisjauhoa. 3 lusikallista on ruisjauhoa ja 2 lusikallista on riihiruisjauhoa ja 1 ruokalusikka on suolaa. No niin. Tää on semmonen suhde tässä ja no tässä nyt on vähän enempi tehty, mutta tässä on useampi lusikka, mutta sillä suhteella. Joo. 5:1 vähän niin kuin. Joo, suola. 5:1, mutta tässä on vain 2 erilaista ruisjauhoa. No niin. Joo. No nyt on sitten se homma, että me puotetaan tonne pussiin noi muikut.
Ne on tää. Peratut huuhellut muikut. Joo. Vähän ravistellaan niitä tuolla pussissa. No. Katoppa, kyllä tuli muuten hyvin leivitetty. Kyllä. Niin, kyllä on jauhoja kaikessa. Oh. On suolat ja jauhot. No niin, sitten vaan voita pannulle. Niin. No nyt alkaa Vasta. tää sun projekti. Oho, Joo. katoppa. Kato, sehän lähtee eka naksulla. Palmu alta. Se lähtee kun palamu alta. Mutta me pienennetään tätä. Tää on kuulemma niin kauhean tehokas vehe, että on oltava ihan pienellä. Otetaan sitten tuolta vähän kuule voita pannulle. Voi on aina voita. Voi on voita. Ja sitä myös sinne laitetaan. Kato, sehän. Se on tehokas. Kyllä se aika tehokas on. Joo. Paljon mä heittelen näitä nyt tohon kerralla? No niin paljon kuin niitä mahtuu. Kyllä No. sun kokkina pitäisi tietää. Pitäisikö? Tää on muuten pikkusen viettää ton. Joo, ei se mitään haittaa. Muikkuhan kyllä kypsyy suht hyvin ja kyllä se rupee niinku irtoamaan heti tosta kun se on kypsä. Mut sen verran niitä mun mielestä kannattaa aina haavuttaa, että jos vaan niin vois syödä kaikkinensa, ettei tarvi ruveta ruotia. Niin joo, meidät vähän pehmenee. Niin, se ruotokin pehmenee. Joo. Et sillähän mä tykkään katsoa siitä uunimuikusta. Ja tehdään niitä uunimuikkuja, kun se Niin, ruoto pehmenee ihan totaalisesti. Niin. Niin niitä ei tarvi mitään muuta kuin hännästäkin ja huiveli. Kyllä. Tää rupee käymään liian helpoksi tää homma, kun on näin niin helppo nuotio. Ei ole märkiä puita, mitä koetat saada syttymään. Ja mitkä savuttaa ja pöhisee ja puhisee. Niin, mutta on siinäkin se oma juttuunsa, että Niin, että saatko nuotio vai ei? no mutta semmonen niin vähän siinä märkä puu rätisee ja savua tulee ja se on savu silmässä ja On totta kai, siinä on oma tunnelmansa. siinä Oo. hommassa. Kyllä me vielä nuotiokin tehdään. Joskus. joo. Tehdään seuraavan kerran nuotiolla, kun tehdään jotain. Niin. Semmonen muurikkapannu. Meillähän on tuolla. On. Siihen kato ja kyllähän se silläkin on. Siellä kanssa tosissaan paljon, niin Niin, jos muikkuja aattelee. kyllä. Aika hyvän näköisiä on. On muuten pikkusen hyvät tuokset. Ai että. Tosta kuule kun pistää napaa kohen, niin mä sanoin. Pistetäänkö uussatsi saman tien tulemaan ja syödään nuo sillä aikaa, kun noi kypsyy. Aika makeen näköisiä. Oo. Kyllä ne on upeita. Pitäisikö tosta yksi maista? No, annapas siitä nyt niin het lonkalta niin analyysi, että onko se parempaa tässä kuin keittiön pöydässä. Oo. On se hyvä sielläkin, mutta Onko ruoto pehmennyt? oo. No niin, On se todella hyvä. sittenhän kokki onnistunut. Pääset paistamaan kato toisenkin kerran. On mutta ihan pikkusen hyvä. No, kato, kun se on nyt jo toi muikku, niin se on nyt saanut jo kato sitä rasvaa. Joo. Niin se maku paranee.
ei se juhannusmuikku, niin se on niin kuiva ja laiha ja mauton, että en minä oikein siitä perusta. Ihan törkeä, pakko ottaa Niin. toinen. Mutta nyt kun mennään tänne syyskuulle ja se vaan paranee, niin siihen asti kun se kutee, niin se vaan paranee. Sitten kun se on kutenut, se vähän niin kuin se lötkähtää. Joo, Se, niin kuin kaikki kala, niin se vähäksi aikaa lötkähtää, joo, kun se on kutenut. joo. Mutta siihen asti niin se vaan paranee. Että se alkaa olemaan niin kuin oikeasti niin kuin oikeita muikkua. Joo, Ja näin kun sen saat vielä tässä kuule suoraan tosta. Niin. suoraan, niin eihän sitä niin kuin voi olla parempaa. Ei ole parempaa. Siis mä sanon, että en ole varmaan syönyt parempaa kalaa kuin mitä toi on nyt. No sitähän mä sanoin, että se on parempaa kuin keittiön päällä. Siis toi on ihan älyttömän hyvä. Niin. Ihan törkeä hyvä. Ei pysty olemaan erossa, kun on niin hyvä. Niin. No niitä täytyy syödä niin paljon kuin mahaan mahtuu. Tää on ruoantekoruokaa. Joo. Ja on hyvää proteiinia, on hyvät rasvat. Oho. Toki vähän runsaassa voissa paistettiin tässä nyt tällä niin, kertaa. mutta kun muikku tarvii voita. No joo. Muikku tarvii voita. Kyllä se, jos tekee uunissa, niin öljykikkaa. Käy se, mutta kyllä se maku muuttuu. Mutta hyvää sekin on. On. Mutta jos sä laitat niinku voin ja öljyn sekaisin, niin ei hirveästi huomaa eroa. Että sä voit niinku puolittaa sen voin määrän. Niin, että joo sillä lailla Niin, tietysti. niin. Ois tähänkin voinut laittaa niin voita ja Joo, mutta öljyä. ei kyllä me nyt kuule nautitaan koko rahaa ees. No nyt nautitaan joo. Sehän on oikein herkku. Kyllä. Herkkumuikut nyt. Ihan ehdottomasti. Joo. Kun ei mekään nyt täällä nyt joka kerta näitä paistella tällä nuotiolla, niin No joo, ei. Tää nyt on vähän tämmöstä harvinaista herkkua. joo. Ota toinen lautanen tuolta, niin se on minun satsi, kato, et sä saa syödä minun muikkuja. Ei. En minä sinun muuttua. No kyllä se vähän katoo, että semmonen ahne katse on kyllä. Että jos pari sais tuosta. Meillä on kyllä vielä tuolla pussissa, niin voi jebulis sentään. Oi. Palaako sormi? Ei. Se töhräisi niin kauheasti. Tästä jo pyörtyy pelkästään tuoksusta. No kyllä. Kyllä. Onpa lämpöinen. No se oli just pannulahe. Joo. Taisi olla. Ai että on muuten hyvä. Oh. Siinä on ihan sopivat suolat. Oh. Joo, suola oli kohdallaan ja Kyllä. tommonen reilu voi siihen ja tässä luonnonhelmassa. Niin ei, siis tuon parempaa kalaa ei ole. Jos joku tekee parempaa, niin saa tulla näyttää. Kyllä melkein on samaa mieltä tästä asiasta. Joo. En nimittäin muista, että olisin tämä herkullisempaa syönyt. Se on nimittäin niin tuore ja tossa kuule voin kautta. Niin Tää on niin törkeä hyvä, että ihan järkyttävä hyvä. me on pakko paistaa toiset satsit vielä. Ei tämä riitä. Ei riitä. Me jäädään tänne vielä paistelemaan lisää muikkuja. Eihän nuo ekat pannulliset riittänyt mihinkään. Ei. Nämä on kohta syöty ja uutta pitää saada. Uutta laitetaan. On semmonen herkku. Oh. No. Nyt oli tämmönen video ja seuraavalla kerralla taas sit jotain uutta. Niin, ja vielä paistetaan kyllä toisenkin kerran. No paistetaan ihan varmasti. Joo. Kyllä juttu näin. Joo. Mutta seuraava video. Se on moro. Morjens.